sä oikein Reinu siellä teet? On lumikasos. Älä välitä. Mitä sä itse teet? Sun ei pitänyt edes tulla ulos. Joo, tulin nyt. Mut kun mulla on tuolla tallissa vähän hommia. Haha, sulla on hommia. Haha. Kus sun täytyy edes tehdä hommia, kun ei niitä tarvii mihinkään. Sinä se oikein vitsiniakka olet. Mä menen tänne nostamaan näitä puita. Ja mun toi linna on rikottu. Eikö sä rikoit mun lumilinnan? Ai, anteeksi. Älä lyö mua. Mitä Heino tekee täällä? Mitä? Heino, sun ei täytyisi olla täällä, kun sä tykkäsit silloin. Sä tykkäät aurinkoisista paikoista, neistä heinäpelloista. Mitä vitsiä sä oikeesti teet täällä? Tulin nyt vaan hommiin. Eino pyysi mua hommiin, niin Eino pyysi mua hommiin. Sä olet outo. Sun heinät on ihan kakasta. Oh. Heino, tuuks sä hommiin? Sun piti tulla tänne auttaa näihin heinäpaaleja näitä puita hakkaa. Mulla tuntuu siltä, että mun jalka olisi murtunut. Mitä ne pojat siellä tekee?